Veräisen Sora Oy, Mynämällä toimitaan ja 1950 perustettu yritys, kolmannessa polvessa touhutaan ja maanesalueita on Mynämäellä, Uudessa kaupungissa, Laitilassa, Nousiaisissa ja kiviaineksi tuotetaan parisadan tuhannen tonnin vuotuinen määrä suurin piirtein. Meidän koneet on toimittanut Metso Outotec. Leukamuskaamina toimii LT116, sen jälkeen Locotrack HP200, lajikeseula ST3.5 ja nyt uutena tämä CT24 kasakuljen. CT24 hankittiin oikeastaan sen tähden, että meillä on aika monialaista käyttöä sille. Me ollaan käytetty sitä murskan perässä ihan niin kuin normaalina kasakuljettimena. Myöskin tuo sorakuopalla on ajettu suoraan hienommat soralajikkeet niin suoraan kasalle. Sekä sitten meillä on ollut myös urakointia sen kanssa, että niin me ollaan ajettu meidän omaa soraa ja musketta, niin myöskin käyty asiakkaiden tykällä kasaamassa sen kanssa. Meillä on käytännössä, me voidaan pitää yhdellä isolla pyöräkuormajalla, niin me sekä murskan altakanto että lastaus. Se on helpottanut valtavasti tota pyöräkuormaajakuskin. Kuskin rytmiin osaa. Todella helppo käyttöne. Menee tosi äkkiä, saadaan käyttökuntoon ja taas nippuun ja kuljetusasentoon. Menee kyllä pieneen tilaan. Ja se on mennyt tosi pienellä polttoaineella. 3 litran tuntikulutuksella se on mennyt tosiaan. Ja Metso Outotecin kanssa on yhteistyö sujunut kyllä tosi hienosti. Et ollaan saatu hienoa asiakaspalvelua. Niin kauan kuin mäkin olen tässä nyt 12 vuotta touhunnut, niin sekä huollon että varaosien ja myynnin osalta niin olen kyllä ollut erittäin tyytyväinen.